All right, ja meininki vaan paranee. Mä tulin tänne Stetsonin osastolle ja mä löysin täältä Ossi Oikarisen ja Pasi Malisen. Voi hyvää päivää sentään, täällähän on vielä Pietilaarinkin auto. Aloitetaan tuosta Ossista, kun se on mennyt tekemään kaomeuksia. Morjesta Ossi. No moi Käkö, mitäs sulle kuuluu? Kiitos, hyvää. Sulle ei näköjään kuulu. Mä kuulin ihan hurjia juttuja tuosta sun uudesta autosta. Mitäs sä oot nyt kuullut? No sä laitat sinne kuulemaan jonkun letukan moottori. No joo, mä tiedän tietysti moparuuskovaisena sulle se on huono juttu, mutta eiköhän me päästä sinne suoraan päähän tollakin koneella. Mä luulen ja nyt kun tätä autoa katsoo täällä, niin toihan on ihan älyttömän hieno, vaikkei se olekaan mopar. No voi kiitos. Mark Ark teki ihan mielettömän duunin, kun ne teippasi tän, ja tietysti Pietilän Ari, joka maalasi tän, ja sitten saatiin vielä hienosti tukea kuitenkin maalienkin suhteessa tuolta Car Paint Centeriltä, niin tässä on lopputulos. Aivan älyttömän hieno. Tiedätkö, mun piti soittaa Pietilälle, kun mä kuulin, että tätä ruvetaan maalaa ja teippaa, että maalaa tuohon moparin maskin, mutta se ei vastannut mulle puhelimeen. Ei, mutta Mark Ark laittoi siihen oman logonsa, niin mun mielestä on hyvin onnistunut. Joo, tää on Mark Ark tästä eteenpäin. Mikä tämä vuosimalli oli? Tämä on 37 vuoden Chevyn koppa tavallaan, mutta tietysti tällä nyt ei hirveästi sen auton kanssa tekemistä ole, mutta ulkonäkö on ainakin 37 Chevyn kupeesta. Mihin luokkaan sä meinaat mennä tuolla? Meidän olisi tarkoitus ajaa nyt Pro Streetiä, eli indeksi tulee olemaan 7,6 sekuntia. Siihen tähdätään koko ajan ja loppunopeutta sinne 280-290 kilometriä tunnissa. Että sellaista vauhtia ensi kesänä. Joo, nyt herää kysymystä, aika montakin kysymystä, mutta yritetään pitää lyhyenä tämä homma. Niin nyt kun sä voitat sitten Suomen mestaruuden tolla, niin mitä sitten seuraavan vuonna? No ensinnäkin Suomen mestaruuden voittaminen, niin se tulee olemaan todella haastavaa. Siellä on kovia jätkiä ja tyttöjä vastassa, tai sanotaanko naisia. Se toinen homma, että tietysti meidänkin pitää opetella tätä hommaa, että nyt ollaan ajettu spettiä ja tästä mennään eteenpäin, niin ei nyt ruveta ensimmäisenä vuonna riehumaan, että ihan nöyrästi lähdetään opettelemaan tätä ja opetellaan uuden auton ja uuden kaluston saloja. Että siitä me lähdetään liikenteeseen ja tietysti se tärkein asia, että me pidetään hauskaa. Se on muuten todellakin tärkeää. Mä tiedän jo, yksi moparikuski voittaa tuon Pro Streetin ensi kesänä, mutta se on vaan mun villi veikkaus. Mites, paljon sulla on tehoa tuossa uudessa moottorissa? No sanotaan, että vaparina tuosta koneesta pitäisi tulla vähän yli 1000 heppaa ja sitten ilokaasulla laitetaan loput, että varmaan tarvitaan sellainen 1250-1300 heppaa. Että vähän riippuu kelistä ja sitten, että miten tuo lähtee menemään, mutta siihen haarukkaan se menee. Se on aika paljon, sit kun ajatellaan kumminkin matkaa lyhyt 402 metriä 33 senttiä, niin pysyykö toi sulla hanskas? Toivotaan, niin sitähän me ei vielä tiedetä, että pysyykö se siinä ladulla vai osuuko se kaiteeseen, mutta ihan varmasti tulee olemaan villi ajokokemus tällaisella laitteella. Ja tietysti nyt haetaan uusia haasteita, niin eiköhän siitä ihan hauskaa tule. Joo, ja sittenhän toi menee pro-modiin, kun sä siinä vähän innostut, eikö? No sitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, niin sitä ei vielä tiedetä, että eletään niin kuin hetki kerrallaan. Aivan. Ei, kyllä se hyvältä näyttää. Ja sitten päästään mun lempiaiheeseen. Moi Pasi. Moi, moi. Mitä Käkö? Sä meinaat rupea ajaa sitten täällä Altaredilla. No joo, Ossi sai puhuttua viime, tai siis keskustelu aika lyhyt, että siinä vaiheessa kun mä kuulin, että Ossi vaihtaa luokkaa, ostaa uuden auton, niin mä noin 30 sekuntia mietin ja päätin, että eiköhän mä osta ton, pysyy sitten samassa väreissä ja samassa tallissa auto. Aivan loistavaa. Mitäs, kun toi Ossi rupeaa ajaa kiinteintä maaliin, niin ajaksä sitten spettiä, että pitäisi vähän vaihdella sitä indeksiä? No sanotaan näin, että spetti logo ja spetti tarra on otettu tuolta pois ja toi takana indeksitaulu kertoo ehkä jotain, mikä mulla on ajatus. Mä haluaisin ajaa superkomppia, eli jos kaikki spetissä ajavat nyt, innostukaa nyt superkompista, niin päästään ajaa sitäkin luokkaa ensi vuonna Suomessa. No kyllä on ollut kuule ikävä supergassia ja superkomppia ja superstriittiä, tiiäksä, kun niitä autoja on maassa kumminkin, niin tulkaa nyt hyvät ihmiset, he ei oikeasti ajamaan. ei tää on niin, tää ei ole mitään niin kuin jäykkäniskasten touhua. Mä oon aivan samaa mieltä ja mähän tulin uutena lajiin, mä en tiedä kauheasti, niin mulle se lajin seuraaminen on helpompaa, kun lähdetään samaan aikaan viivalta. Ja siitä superkompista on nimenomaan kyse, että lähdetään samaan aikaan viivalla ja katsotaan kuka on siellä päässä sitten lähimpänä indeksiä. Niin. Tämän lajin hienouteenhan kuuluu se, että yritetään lähteä samaan aikaan viivalta. Se on juuri näin, se on juuri näin. Miten se Ossi menee ihan oikeasti? Sulla on vähän indeksit vaihdellut viime kesänä tuossa ja nyt tulee kiinteä. Onko siihen helpompi osua? No miten onko se helpompi osua, että tietysti haasteet kasvaa koko ajan kun teho kasvaa. Että opetellaan nyt tämän kanssa ja katsotaan sitten, että miten hyvin me osutaan. Mutta toki se on erilaista ajamista. Että spetissä oli helppo se, että kun keli vaihtui, niin vaihdettiin vain indeksiä ja tästä tietysti joudutaan säätämään autoa sitä mukaan, kun keli vaihtuu. Eli jos ilmanpaine, kosteus vaihtuu, niin sitten me joudutaan auton kanssa tekemään säätöjä, että me saadaan ajettua se 7,60 toivottavasti. Että siinä mielessä tämä tulee uusia haasteita, mutta se on ihan mielenkiintoista ja mä tykkään siitä. Ja mikä siinä? Eiköhän se onnistu.
Totta kai se onnistuu, tai ainakin toivotaan näin. Nimittäin tuo 7-6, niin niitä ajoi viime vuonna aika moni kuski, että se on erittäin tiukkaa kilpailultu laji, mihin sä oot lähdössä mukaan. Ja sinne vaan sekaan, kato, 7601 pärjää jo hyvin. No joo, ne jotka osaa sen ajaa, mutta tota, niin kuin sanottu, niin ihan nöyränä lähdetään. Ja kyllähän siellä on kovia ja kokeneita kuljettajia vastassa, ettei mitenkään pidä aliarvioida. Et siellä on kuitenkin kavereita, jotka on tahkonut tätä luokkaa niin kuin vuosikaupalla. Ja sitä kautta heillä on paljon parempi tatsi tuohon, niin kuin miten radat muuttuu, miten keli muuttuu ja miten siihen reagoidaan. Niin kuin sanottu, niin kyllä pitää ihan nöyränä lähteä opiskelemaan eikä henkseleitä paukutellen. Että siitä harvoin tulee yhtään mitään, kun lähdetään voittamaan ilman, että ajettu senttiäkään. Joo, kyllä se näin on. Mutta sitten Pasi, mä en halua mitään paineita luoda sulle, mutta sulla on tuommoinen niin kuin Euroopan mestaruusauto tuossa Pepualla kesällä, niin ehkä mä ainakin asetan tornissa kauheita paineita sulle. Paineita voi asettaa, mutta mulla on paineet itse asiassa huomenna. Mun pitäisi saada kirjalliset läpi ja varmaan yö menee, luen sääntökirjaa. Siitä lähdetään pikkuhiljaa motoparkissa, ajetaan vähän lisenssiä ja sitten ruvetaan katsoa, että miten pärjätään. Kone on tehty uusiksi. Et siellä on mahdollisuuksia, auto me tiedetään, auto on pärjännyt hyvin. Mulla olisi ollut Spettiin hyvä etunimi, mutta katsotaan miten Superkompissa se rupeaa toimimaan. Joo, Spetis pitää ajaa nimenomaan Pasi etunimellä, ne pärjää aina. Se on juuri näin, mutta toivotaan, että Superkomppiin tulee monta Pasia ensi vuonna ja saadaan hyvä Pasikisa myös Superkompin puolelle. Joo, kyllä se Superkomppi olisi kaivattu lisää ilman muuta näihin karkeloihin, ei siitä ole kiinni mitään. Mutta sori Jossi, mun täytyy nyt sanoa, kato kun mä oon niin ihastunut tähän Pasi-autoon, niin tää on niinku... Onhan tää hieno. Ja sit tietenkin toi Pietilaari Dotke, niin sä jäät nyt vähän niinku kolmanneksi tässä hommassa. Joo, mut mä oon vissiin se mustalammas sit tässä näin, että jonkunhan pitää ottaa se huono ihmisen rooli, että on niitä hyviä poliiseja ja huonoja poliiseja, vai mitä se meni? Joo, niin se varmaan menee, mut miten teille riittää henkilökunta? Koko kesä pitäisi ajaa vai? No joo, koko kesä pitäisi ajaa, mutta tietysti Jarin operaatiossa, niin vähän on jokaisen operaatiossa omat mekaanikot, että sillä tavallahan se menee, että Arin tota, porukasta ne oikeastaan mikkis on autellut silloin tällöin, kun on kerennyt ja muuten ollut tiivisti sitten Arin auton parissa ja tietysti Sassi, Harri ja tota, Kähärin Lauri, jotka on auttanut mua taas eteenpäin paljon tässä hommassa, että siinä mielessä porukat on kuitenkin joka autolle vähän niin kuin erikseen, niin tota, ei se haittaa sitten, jos auto on enemmän. Mitäs Pasi-tiimi? Mulla on vielä henkilöstövajetta siellä, että nyt jos joku on innostunut Mopar-moottorisesta Altered-harrastuksesta, niin saa tulla harrastamaan mun kanssa kesällä. Että totta kai mä oon saanut hyvää apua Harri Sassilta ja näin, että me ollaan saatu auto tähän kuntoon, mutta kesäksi vielä, niin vähän on avoin, mutta uskon, että Woodstock Racing kiinnostaa porukkaa niin, että kyllä me saadaan sinne vielä henkilökuntaa mullekin. Joo, toivon mukaan, nimittäin Mopari on aina ilo ruuvaa. Mä en pääse sua kyllä jeesaan, vaikka mä viittasin äsken, mutta mä lupasin olla tornissa kesän, niin muuten kyllä. Mut hengessä mä oon hyvinkin paljon mukana. Kyllä. Mites Ossi, sana on vapaa? Joo, ei oikeastaan odotan kautta, että päästään ajamaan ja kiva taas päästä radalle. Ja nythän me saatiin mahtavia uutisia tietysti, että me saadaan uusi ratakin Suomeen. Odotan innolla, että päästään ajamaan uudelle radalle ja tämä on hyviä uutisia lajille ja siinä mielessä niin kuin luo uskoa tähän tulevaan, että saadaan uusia suorituspaikkoja ja varmasti ihmiset innostuu enemmän tästä lajista myös sitä kautta, että nyt tulee paikka, missä päästään ajamaan paljon ja on sellainen rata, mikä oikeastaan on omistettu tälle lajille. Niin mun mielestä se on hieno uutinen, upea uutinen ja saatiin just sopivasti ennen tätä Amerikan karsouta sellainenkin tieto tänne näin, niin odotan todella innolla ensi kesä. Sama vika täällä. Ja mitäs Pasi, sana on vapaa? Kyllä, mä ehdottomasti kans odotan kautta. En ole ikinä ajanut kiihdytysautolla aivan uutta, aivan ihmeellistä. Nyt mä mahdun ohjaamoon jopa, niin ei muuta kuin testien kautta ja treenaamaan ja katsomaan, että miten sillä pärjää. Aivan loistavaa. Mä toivotan teille todella hyvää kilpakautta. Kiitoksia herrat. Kiitoksia.